Morjesta. Katsotaan miten henkilönostinta käytetään. Ensimmäiseksi laitetaan virrat päälle. Laitetaan avain nosturin keskiosassa olevaan ohjausboksiin. Sen jälkeen painetaan vihreätä starttinappulaa. Seuraavaksi asetetaan jalat paikalleen. Lasketaan ensimmäiseksi etujalat, jotta nokkapyörälle ei tule liikaa painoa. Sitten voidaan laskea takajalat. Sitten kun tähän syttyy vihreä valo, niin laite on tasapainossa ja nostokunnossa. Avain on käännetty vasemmalle. Laitetta voi ohjata alhaalta käsin näistä kolmesta tatista. Sitten kun avain on käännetty oikealle, laitetta ohjataan kopista. Voisit käyttää turvavaljaita. Tämä vipu liikuttaa korkeinta puomia. Kun vedät eteenpäin, laite nousee ylöspäin. Kun taas alaspäin, laite laskeutuu. Tämä vipu ohjaa mihin suuntaan haluat mennä. Vedät vasemmalle, laite menee vasemmalle. Vedät oikealle, laite menee oikealle. Tämä vipu liikuttaa laitteen alinta puomia. Kun vedät eteenpäin, se nousee. Kun vedät taaksepäin, se laskee. Korin kulmaa pääset vääntämään tästä vivusta. Seuraavaksi nostetaan jalat ylös ja laitetaan laite kuljetuskuntoon. Aloitetaan takajaloista. Nyt siirretään laite otollisempaa kuljetuspaikkaa. Sitten siirretään laite. Laitetaan kiilat paikalle. Nostetaan ohjausrattaat ylös. Sitten laitetaan virrat pois päältä. Nosta nokkapyörä oikeaan korkoon. Kun nokka on kohdillaan, voit alkaa laskemaan. Muista nostaa nokkapyörä ylös asti, ettei ajon aikana sitten käy hassusti. Laitetaan varmistin vetokoukun ympärille. Viimeiseksi laitetaan töpseli kiinni. Ajon jälkeen sama homma takaperin. Varmistin pois varmistamasta. Laitetaanpa kiilat tässä kohtaa alle. Sitten laitetaan vielä kässäri päälle. Homma toimii.